Paikkatietopalvelujen merkitys älykkään liikenneinfrastruktuurin kehittämisessä on aivan merkityksellinen. Paikkatietopalvelut, etenkin kun ne yhdistetään kuluttajien matkapuhelimiin, kuluttajien kantamiin laitteisiin, niin liikenteessä, autoillessa, kun käyttäessä julkista ajoneuvoa, tuottavat koko ajan informaatiota siitä, miten hyvin tiestö toimii tällä hetkellä, miten hyvin matkustaminen sujuu. Kun tämä informaatio kerätään tiestöltä, se jalostetaan, niin se on erittäin merkityksellinen informaatio niin liikennesuunnittelijoille kuin liikenteen hallintakeskuksiin, kuin viranomaisille, kuin kuluttajille itselleen. Ja tässä nähdään tämän ekosysteemin merkitys. Kuluttaja tuottaa informaatiota paikkatietopalveluita käyttäen, joka sitten saadaan palautettua takaisin heille, jotta he voivat tehdä paremmin valintoja siitä, millä matkustusmuodolla tänään pääsen nopeiten, joustavimmin ja helpoiten kohteeseen.